It's the kind of beat that go. Tervetuloa takaisin uuden videon pariin. Täällä Ratikainen 25. Ja tänään jatkuu NHL MM-pudotuspelit. Ja tänään on siis USA vastaan Kanada. Ja tässä on nytten toisen puolen, viimeksi Slovakia voitti Venäjän 4-3. Ja Suomi ja Slovakia pelaa toisiaan vastaan välierissä. Niin nyt ratkaistaan kumpi menee tässä nyt toisen puolen semifinaalit. Niin katsotaan kumpi voittaa. No niin, eli siis USA vastaan Kanada. Kanadalla lähtee Kunitz, Crosby ja Beckeron, USAlla Brownback ja se Callahan. Ja näin on peli käynnissä. Kanada lähtee heti hyökkäykseen. Kunitz, Callahan ottaa kiekon USAlta. Sitten tulee Brownback. Brown ottaa, kikkailee vähän, tulee laidan pitkään heti. Puolitoista minuuttia on pelattu vasta ekaa erää ja usalaisen maailma menee rikki. Tai amerikkalaisen. Siellä nyt käydään laita kahinaa. Nyt saa Brown kiekon. Brown on nyt 1v1 ja pysähtyy, antaa kahden. Brown vetää, mutta Brown vetää suoraan päin mokkea. Kate, Crosby, Kunitz, Crosby. Crosby tulee laitaa pitkin, laittaa, syöttää itselleen laidan kautta. Sitten tulee keskelle, tyhjä, melkein tyhjä maali, mutta melkein tulee maali. Sitten tulee taas Crosby. Crosby tulee maali eteen. Vetää jo suoraan naamaan, osuu kiekko. Näkee, kun usalainen backes pitää naamastaan kiinni. Sitten tulee Callahan. Callahan kikkailee. Sitten häntä taklataan. Hän on maalissa. Ben tulee. Kikkailee. Ben tekee kikkoja. Ja sitten menettää kiekon. Sitten ei, saa takas. Siitä on paikka ja Kanada vetää. Mutta se menee hutimaalin. Fowler. Fowler tulee laitaa pitkin. Numero 3. Sitten tulee Kenner, Kane. Siitä lämärin vetää Parise, mutta maalivahti Caro Price torjuu. Tai onko se nyt Caro Price? Pitää nyt katsoa vähän. Sitten tulee Domnity, Valladik. Siitä lämäri, mutta usalaisen maailaan kimpo. Sitten tulee taas vaihtoja. Sitten tulee läpi. Perry vetää lämäri, mutta Mokke torjuu. Quick torjuu. Pentra Renglo. Sitten tulee lämäri, mutta Quick torjuu jälleen kerran. Ja ensimmäinen katko tähän peliin. Seitsemän minuuttia enää ensimmäistä erää jäljellä. Kumpi saa aloitusvoiton? Kanada saa aloitusvoiton. Sitten tulee sitten Marleau. Bowmaster vetää, mutta vetää huti ohi maalin. Sitten tulee Stansny USAlta. Sitten tulee kikkailee, vetääkö? Ei, laittaa keskelle. Siitä tulee, ei tule veto. Siitä keskelle. Hän Statsia taklataan. Sitten tulee Carter. Sitten tulee kiekon menetys, mutta sitten meinaa tulla maali, mutta Caro Price on hereillä ja torjuu. Sitten hän syöttää Tausille Chapter. Marleau tulee. Laittako keskelle? Ei laita. Siinä on Oshie. Oshie menee, mutta häntä taklataan. Erittäin puhtaasti ja rajusti. Marleau. Hän tulee. Kikkailee. Laittaa taakse. Kate vetää, mutta se osuu tolppaan. Weber. Marleau. Kuka saa kiekon? Statsny. Marleau. Kiekon saa Martin. Sitten tulee Statsny. Oshie. Sitten on viimeiset paikat. Siitä. Tuleeko vielä? 7 sekkaa. 6, 5. Siitä Oshie vetää lämärillä, mutta se pää pyörii maali eteen. Ja vielä tähän erään tulee vielä yksi aloitus. Kun erä on vain jäljellä 1,4 sekuntia. Tossa oli se, kun se osui tolppaan. Ja no tää erä päättyi 0-0, eli erittäin tasainen erä tähän alkuun. Siinä on Suter. Nyt oli tasainen erä, kuten sanoin jo äskenkin. Toinen erä alkakoon. USA-Kanada. Toinen erä
ja jälleen kerran ykkösketjut kentällä. Sitten tulee Suter, Brown. Mutta USA menettää. Sitten tulee Kanadan vastahyökkäys Gunits. Sitten suora syöttö tuohon keskelle, mutta Crosby ei tee maalia. Sitten tulee Brown jälleen kerran. Brown kikkailee, mutta häntä taklataan suoraan laitaan. Gunits menettää Backes. McDonough ottaa kiekon, syöttää Callahanille. Shooter. Se menee, syöttää suoraan päin toisen luistinta ja menettää. Sitten tulee Kanadan vastahyökkäys. Gunits Weber vetää lämäri, mutta Quick torjuu. Nyt oli hieno. Tässä näette uusinta. Suoraan lattan, ei nyt suoraan tonne räpylään, mutta hieno torjunta kummiskin. Sitten USA saa aloitusvoiton Fowler, Kane, Patrick Kane, Chicago Blackhawksin pelaaja. Tulee laitaa pitkin, kikkailee, siitä laittaa keskelle, siitä suora veto, mutta Patrick Kane ja taklataan, Naughty, Getzlaff, Perry. Aina kun Kanadalla pelaa Ryan Getzlaff, no. Sitten siitä tulee keskelle hyvä syöttö, mutta se vähän liian paljon pomppia. Sitten USA pääsee taas lastahyökkäykseen, siitä kikkailua, siitä suoraan keskelle, mutta ei saa ihan takas kiekkoa. Sitten tulee jälleen kerran Kanadan vastahyökkäys ja nyt kanadalaista ja Quick torjui, kun toista erää on pelattu puolet. Siinä oli nätti torjunta. Sitten on kumpi saa kakkosketjut molemmilla jälleen kerran. Sitten tulee Kessel. 2-2, 3-3. Laittaa laitaa pitkin, mutta se on periaatteessa syöttää suoraan kanadalaisille. Sitten tulee Kanadan vastahyökkäys. Sitten tulee Carterin kikkailut, laittaa keskellä, mutta se menee suoraan Quickin hanskoihin. Quick on pelannut tämän pelin aika hyvin. Että katsotaan nyt vielä, miten tämä päättyy. Sitten tulee Bobmeister, Nash. Siitä tulee keskelle, mutta ei mene. Nash. Siitä tulee maali eteen, mutta Quick torjuu. Ja jälleen kerran katko. Toista erää jäljellä. Kun Kanada saa aloitusvoiton, syöttää Pietrangelo, menettää kiekon. Nyt jos usalaiset olisi nopeampia, se pääsisi suoraan yksin läpi, mutta ei. Kanada saa Nash. Sitten tulee Stancy, syöttää McDonaghille. McDonagh jää keskelle. Hän vetää lämärillä, mutta Caro Price torjuu. Sitten tulee Kanada, Bofmeister, Nash. Sitten tulee Sharpille. Sharp menettää ja syö suoraan Summerille ja sitten Sarsbury otti, vai mikä nyt oli, tänne ottaa kiekon. Baumeister, Kunits, Bergeron ottaa kiekon ja syöttää suoraan McDonaghille. Sitten tulee Pavelski. Pavelskia taklataan ja nyt on Kate yksin läpi. Tuleeko? Ei, menettää. Viimeinen USA:n puolustaja tulee ja ottaa tosi hyvin kiekon pois häneltä. Sitten tulee vielä viimeinen hyökkäys. Tuleeko vielä maalia? 4 sekkaa. Ei tule tässä erässä enää maalia. Toinenkin erä päättyi 0-0. Ja elikkä se jää viimeisen erän ratkaistavaksi, että kumpi voittaa. Kolmas ja viimeinen erä. Peli on 0-0. Tässä voi olla tämä ratkaiseva erä, tai sitten mennään jatkoajalle. USA saa aloitusvoiton. Suter syöttää Callahanille. Callahan tulee laitaa pitkin. Sitten kikkailee siitä suoraan keskelle, mutta ei saa haltuun.
Sitten Weberia pidetään siellä. Brown syöttää Suuterille. Suuter syöttää Backesille. Suuter, Backes, Brown, Backes, McDonough, Suuter, McDonough. Siitä just tulee, nyt oli nätti kuvio, mutta Carol Price torjuu siitä keskelle, mutta ei saa haltuun. Callahan, Weber, Gunitz, Bergeron, Bergeron tulee, mutta häntä taklataan törkeästi se selästä. Sitten tulee taas laitaa pitkin tämmönen omituinen, mutta sitten ottaa USA riistää kiekon pois. Brown, McDonough, Keller, siitä lämäri, mutta menee vain vähän hutimaalin. Crosby, Weber, Gunitz. Siinä olisi ollut vetopaikka, mutta ei. Nyt on 3-4 vastaan ykkönen. Miten menee? Siitä Blasik ottaa Parise. Tulee maali eteen. Siitä veto, mutta melkein maaliin. Siitä vielä uudestaan. Siitä siihen. Olisi vaan laittanut vähän paremmin. Siitä näin. Ja Patrick Kane vetää, mutta Carol Price jälleen kerran torjuu. Sitten tulee taas Kanadan vastahyökkäys Ben. Doughty. Ja sitten Quick torjuu. Quick on aika nopea. Parise. Kessel jää keskialueelle. Hän syöttää Fowlerille. Pavelski tulee. Siinä Parise vetää rystyllä, mutta helppo se on Carol Pricen torjua tommonen. 7,5 minuuttia on erää enää jäljellä. Sitten tulee taas Kessel. Kessel tulee. Nyt on hyvä paikka vetää. Vetää, mutta vetää tolppaan. Sitten on Bowmaster. Mutta USA saa hyvin katsot kiekon ja siellä taas ollaan, mutta ei. Ei tuu. 5 minuuttia erää enää jäljellä. Bowmaster. Taus. Chuck Carter. Siitä tulee. Siitä veto. Mutta Quick torjuu. Nyt on Quick ihan ilmiliekeissä. Nyt on Kanadalta Ben Getzlaf ja Perry. Suuter. No mikä toi oli? Parise. Siellä tulee. Meneekö läpi? Ei. Patrick Kane. Parise. Tulee. Mutta hän vetää, mutta kyllä Carol Price tommoset torjuu. Weber. Ben. Siellä tulee kiekon menetys. Ja sitten tulee ehkäpä pelin viimeiset mahdollisuudet. Nyt on Patrick Kane on läpi. Tekeekö hän? Ei lähellekään. Vetää ihan sairaan huonosti hutimaalin. Siinä on taas Weberillä. Nyt on Kanadalla taas paikka. Siitä, mutta mitä ihmettäkään Ben tekee. Antaa niinku suoraan USAlle vielä mahdollisuuden voittaa. Että USA pääsee nyt läpi, mutta... Ja samaituun tekee USAt, miksi sen laittaa tolleen laitaa pitkin. Weber, Bergeron, Gunitz. Nytten tulee mahdollisesti ratkaisevat hetket. Siitä tulee, mutta Quick torjuu erittäin hienosti ton one-timerin. Sitten USA pääsee taas läpi ajoin. Kessel. Menet. Oi, siitä tulee, mutta Carol Price torjuu. 6-5. Siinä on, ja USA tekee 1-0 maalin 4 sekuntia ennen pelin loppua. Pakko vaan myöntää, nyt on Kanada yllätetty. Kaikki varmaan tietää, että Kanada on kumminkin ennakkososikin tähän peliin, niin... Niin 4 sekuntia ennen pelin loppua USA tekee maalin. No... Katsotaan nyt vielä, että tässä on 4 sekuntia, ihan mitä voi vielä käydä, jos vaan nyt suora aloitus ja Kanadalle, niin... Joo, USA voittaa, ja USA menee jatkoon, ja ne tiputtaa Kanadan. Toinen pommi tähän juttu, että Slovakia tiputti Venäjän, USA tiputtaa Kanadan. Quick pelasi todella hyvän pelin tähän. Nyt vaan katsotaan vähän, että miten tässä pelissä oli 3 tähteä, kun kiinnostaa nyt. Quickin pitäisi olla siellä 3 tähden joukossa. Jos ei ole, niin sit mä ihmettelen. Koska... Mutta ei nyt pitäisi varmaan itsekin tajuta, että miksi Quickin pitäisi olla top
kolme tähteä tilastoissa. Niin katsotaan. Ja Quick on siellä. Joo, se sai jopa kolme tähteä. No niin. Sitten on Caro Pricekin siellä. No. Tässä oli tämä matsi. Kiitos jos piditte. Seuraava matsi on sitten Ruotsi-Saksa. Ja se oli Raatikainen 25. Nähdään seuraavan videon parissa. Heipä hei!